Thank you very much. Kiitos oikein paljon. And let us pray right away. Rukoillaan saman tien. Mighty Father, Väkevä Isä, the Father of our Lord Jesus, Herramme Jeesuksen Isä, the God of Abraham, Abrahamin Jumala, the God of Isaac and Jacob. Iisakin ja Jaakobin Jumala. Father, look tonight. Isä, katso tänä iltana. We are gathered here Olemme kokoontuneet tänne in the mighty name of Jesus. Jeesuksen väkevässä nimessä. Lord, that we may seek your authority, Että me voisimme etsiä sinun auktoriteettiasi. seek your guidance Etsiä sinun johdatustasi. at this very, very important time Tätä hyvin tärkeää aikaa varten. in the history of the church. Seurakunnan historiassa. Father, give us your leading, Isä, anna meille sinun johdatuksesi. and I ask you, my master, Ja minä pyydän sinua, mestarini, to open the spiritual ears of all those that are watching this, avaamaan kaikkien katselijoiden hengelliset korvat, that they may get to hear this että he voisivat kuulla tämän and prepare the glorious way of the Messiah. ja valmistaa Messiaalle ihmeellisen kirkkaan tien. Please give them grace Ole hyvä, anna heille armoa. and open their spiritual eyes, Avaa heidän hengelliset silmänsä, that they may get to see this että he voisivat nähdä tämän. and prepare for the righteous coming of the Messiah. Ja että he valmistaisivat vanhurskaan Messian paluun. Honor and glory Kunnia ja kirkkaus belongs to you, Jehovah. kuuluu sinulle, Jehova. In the mighty name of Jesus. Jeesuksen väkevässä nimessä. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you so much. Thank you so much. Kiitos. What a blessed night to be here today. Mikä siunattu ilta onkaan olla täällä tänään. The culmination of the big conferences we have been having in this land. Ja tähän kulminoituu ne suuret konferenssit, joita me ollaan järjestetty tässä maassa. And I want to be very grateful to the Lord for bringing us here. Ja mä haluan olla todella kiitollinen Herralle siitä, että hän on tuonut meidät tänne. Even especially for the managing director of this TV channel. Ja kiitän erityisesti tämän TV-aseman johtajaa. That the Lord has indeed helped you Herra on todella auttanut sinua. even to host this program here today. Ja jopa niin, että pystyt isännöimään tämän ohjelman tänä iltana täällä. Now I want to share on something very critical to the church. Ja nyt minä tahdon jakaa jotakin hyvin tärkeää, kriittisen tärkeää seurakunnalle. And I want to begin by saying Ja minä tahdon aloittaa sanomalla, that right now että juuri nyt the Church of Christ Kristuksen seurakunta sits at a very critical stage. on hyvin niin kuin kriittisessä vaiheessa. I want to say that we are sitting at the threshold of a major revival. Ja minä tahdon sanoa, että olemme aivan tämän valtaisen herätyksen partaalla. This is the historic time Ja tämä on hyvin historiallinen hetki, that was foretold in the Bible. joka ennustettiin Raamatussa. When many of the apostles and the prophets of the Bible, Jolloin monet apostolit ja profeetat Raamatussa, they longed, he kaipasivat tätä aikaa. they wished He toivoivat, that one day they would live to see this dispensation. että eräänä päivänä he eläisivät nähdäkseen tämän ajan. Because in the oracles of their visions, Koska heidän näkyjensä ennustuksissa, the Lord profetioissa, had already revealed to them the secrets of this dispensation. Herra oli jo paljastanut heille tämän ajan salaisuudet. In that conversation with them, Ja that conversation with tässä them, keskustelussa heidän kanssaan the Lord allowed them to see a little glimpse of this dispensation. Herra salli heidän nähdä pienen vilahduksen tästä And so ajasta. they cried out. Niinpä he huusivat. They said, oh, I wish. Ja he sanovat, voi kumpa How I mä wish toivon. I could live to see that dispensation. Kuinka mä toivon, että minä voisin elää nähdäkseni sen. That generation. Tämän sukupolven. And this is the generation Ja tämä on se sukupolvi, that prepares for the coming of the Messiah. joka valmistautuu Herran Messiaan tulemista varten. And that is absolutely historic Ja tämä on aivan historiallista and blessed. ja hyvin siunattua. So this is what
the church and the nations behold right now. Ja tämä on se asia, mitä seurakunnat ja kansakunnat tällä hetkellä katselevat. And I want to anchor this message here on a very important conversation, important vision of God. Ja minä haluan ankkuroida tämän sanoman hyvin tärkeään keskusteluun, joka on ollut Jumalan kanssa. And this was on April 4th, Ja tämä tapahtui huhtikuun 4. päivä 2011, vuonna 2011, when one day asleep, kun eräänä päivänä, kun olin nukkumassa, all of a sudden the Lord came to speak with me yhtäkkiä Herra tuli ja alkoi puhumaan minulle. again about the coming of the Messiah. Jälleen kerran hän alkoi puhua Messian paluusta. Such a profound conversation Ja tämä oli hyvin hämmästyttävä keskustelu. that has the capacity to change the direction of the ship of the church. Has the capacity. Jolla on niin kuin kapasiteetti muuttaa seurakunnan kurssi. To renavigate the church. Niin, että se seurakuntalaiva tavallaan saa navigoi uudestaan, ottaa uuden kurssin itselleen. Let me describe this in a summary. Annan sinulle yhteenvedon tästä keskustelusta. In that vision, Siinä näyssä I found myself looking up into the sky. näin itseni katselemassa ylös taivaalle. And when I was looking up into the sky, Ja kun minä katselin taivaalle, all of a sudden heaven opened into the sky. yhtäkkiä taivas avautui. And it was interesting to see. Ja se oli hyvin mielenkiintoinen näky. It was amazing. It was shocking to see. Heaven has just opened. Se oli hämmästyttävä, vähän suorastaan shokeraava nähdä, kuinka taivas juuri avautui. What comes next? Mitä seuraavaksi tapahtuu? A deeper sense of anticipation. Oli hyvin syvä tämmöinen odottamisen Then I ilmapiiri. saw the glory of the Lord hovering around the threshold of the entrance that was opened. Ja sitten minä näin Herran kirkkauden läsnäolon leijuvan siellä sen avautuneen sisäänkäynnin yläpuolella. So when I looked at the glory of Jehovah Ja kun mä katselin Jehovan kirkkautta, clustering around the entrance, ja kun se oli siinä sen sisäänkäynnin ympärillä, then I all of a sudden realized yhtäkkiä ymmärsin, it was a little bit more than the glory of the Lord. että se olikin vähän enemmän kuin vain Herran kirkkaus. When I looked much more carefully Kun mä katsoin vielä oikein tarkemmin, with scrutiny, oikein tarkkailin, then I saw a garment, minä näin vaatteen, a powerful, white, glorious garment in that glory. mahtavan valkoisen vaatteen siinä kirkkaudessa. That was very stunning. Ja se oli hyvin niin kuin hämmästyttävää. But as I continued now, all of a sudden now looking at this garment, Ja kun mä jatkoin tämän vaatteen katsomista, heaven has now opened, taivas oli nyt auennut the glory here, ja kirkkaus oli tässä. and now I see a garment. Ja mä näen sen vaatteen. And so when I looked at this garment, Ja kun mä katsoin sitä vaatetta, the Lord made me know. The Lord made me know Herra antoi minun tietää, that this garment että tämä vaate was about the coming of the Messiah. puhui Messian paluusta. And I described this in the writings I've written about this. Ja mä kuvailin näitä niissä kirjoituksissa, jotka mä oon I kirjoittanut have tästä written it, we tapauksesta. have posted it online. Mä olen kirjoittanut sen ja me olemme postanneet sen internettiin. I described that the garment seems to be between here and here. Ja mä olen kuvailut sitä, että se näytti siltä, kun se vaate olisi ollut niin It kuin looks tästä like tämä osa. it's from here and here. Se oli niin kuin kyynärvarsi ja hiukan olkavartta. But Siitä super näkyi glorious. se vaatu. Mutta se oli niin loistavan kirkas. But about the coming of the Messiah. Mutta se koski Messian paluuta. And so then I woke up Ja sitten minä heräsin and realized ja ymmärsin, that the Lord had spoken in a most profound way. että Herra oli puhunut kaikista ihmeellisimmällä tavalla. That is the message I want to share here Ja tonight. tämä on nyt se sanoma, jonka tahdon tänään jakaa tänä iltana. All those who are watching this program Kaikille teille, jotka katselette tätä ohjelmaa. in hotel rooms, Olette sitten hotellihuoneessa, living rooms, olohuoneessa, many places. monissa eri paikoissa. What is the message of the Lord regarding this glorious garment? Mikä on Herran sanoma koskien tätä loisteliasta vaatetta? In other words, why am I here? Miksi? Toisin sanoen, miksi minä olen täällä? Listen, precious people. Kuunnelkaa, kallisarvoiset ihmiset. The Bible is clear. Raamattu on hyvin selkeä. When
he had finished the work at Calvary, kun hän oli vienyt loppuun ristin työn, he came with them behind the eastern gate, hän tuli itäportin takaa, the disciples, ja sieltä tuli opetuslapset, and he brought them to a place called Bethany. ja hän toi heidät Bethel-nimiseen paikkaan. And when he was there, he blessed them. Ja kun hän oli siellä, hän siunasi heidät. After blessing them, Ja sen jälkeen hän oli siunannut a heidät, cloud came and took him tuli pilvi ja vei hänet and covered him in there. ja peitti hänet sisäänsä. They remained very stunned Ja opetuslapset olivat siellä aivan äimistyneinä and extremely afraid. ja hyvin peloissaan. But then two appeared Mutta sitten kaksi ilmestyi and said, Men of Galilee, ja sanoivat, hei Galilean miehet, why do you look so intently at this Jesus? miksi niin tarkkavasti seuraatte tätä Jeesusta? Know ye not, don't you know, Ettekö te tiedä, that this same Jesus, että tämä sama Jeesus, who has been taken from you in this way, joka on teidän luotanne otettu pois tällä tavoin, will come back in the same way? palaa takaisin samalla tavalla. Hallelujah. Halleluja. So that is the message I want to share. Ja tämä on se sanoma, jonka tahdon jakaa. What is the message in this garment? Mikä on sanoma, joka sisältyy tähän vaatteeseen? April 4th, Huhtikuun 4. päivä 2011. vuonna 2011. Listen, precious people. Kuunnelkaa, The rakkaat Bible ihmiset. promises that the Messiah will come back. Raamattu lupaa, että Messias palaa takaisin. And in Revelation chapter 1 verse 7, Ja ilmestyskirjaan ensimmäisen luvun jakeessa I am 7. going to summarize for you. Ja minä teen yhteenvedon tästä. He says he is coming with the clouds. Sanotaan, että hän tulee pilvissä. And he says, and all eyes will see him, Ja sanotaan siellä, että kaikki silmät saavat hänet nähdä. even those who pierced him, Jopa ne, jotka hänet lävistivät. meaning even the enemies of God. Tarkoittaa, että myöskin Jumalan viholliset näkevät hänet. That is one of the comings. Ja tämä on yksi niistä tulemuksista. But there is another coming Mutta sitten on myös toinen tulemus. in Revelation 16 verse 15. Ilmestyskirja 15 ja 15, Revelation 16, 15. 16 ja 15, anteeksi. When he says, behold, I come like a thief, Ja siellä hän sanoo, katso, minä tulen niin kuin varas. and blessed is he who stays awake Auto on se, joka valvoo and keeps his garment with himself, his raiment, ja pitää vaatteistansa vaarin, that he may not be found, he may not be shamefully exposed, put to shame. ettei hän kulkisi alastomana ja hän joutuisi häpeään. Listen, that is when he comes like a thief. Silloin puhutaan siitä tilanteesta, kun hän tulee varkaan So tavoin. which one is this garment talking about? No mistä vaatteesta puhutaan tässä näyssä? The garment is speaking about when the Messiah comes in the rapture of the church like a thief at the midnight hour. Puhuu siitä, kun Messias tulee siinä, kun seurakunta temmataan keskellä yötä tälleen ikään kuin varkaan tavoin. I have already shared about the vision of the golden clock. Minä olen jo jakanut näyn kultaisesta kellosta. In Revelation chapter 19, Ilmestyskirja 19. the scripture that celebrates the day of the wedding of the Lamb of God. Sanan paikka, joka juhlii Jumalan lampaan tai karitsan häitä. In that scripture, Revelation 19 verse 8, Ilmestyskirja 19 jae 8. he puhuu tästä. says, Siellä sanotaan, turn with me to Revelation 19:8, precious people. mennään ilmestyskirjan lukuun 19 ja This is jakeeseen what he 8. says. Siellä sanotaan näin. He says, Hän sanoo, fine linen, bright and clean, was given her to wear. ja hänen annettiin pukeutua liinavaatteeseen hohtavaan ja puhtaaseen. And he finishes by saying, the fine linen is the righteousness of the church. Ja tämä puhdas, hohtava liinavaate on seurakunnan vanhurskaus. So what is the message here? No mikä on nyt sitten tämä sanoma? We know that there is soon going to be the wedding of the Lamb of God. Me tiedämme, että pian on tuleva Jumalan karitsan häät. And the Lord has sent me here Ja Herra on lähettänyt minut to tänne now prepare you people, valmistamaan teitä ihmiset. that the church may prepare, Että seurakunta voi valmistautua. that the nations may prepare. Että kansakunnat And valmistautuvat. that's why he's showing the garment. Ja sen takia hän näyttää tämän vaatteen. He's saying Hän sanoo, that the way it was during the time of Moses, the way, as it was
as it was during the time of Moses. Ja niin kuin oli Mooseksen aikoina. When the Lord sent Moses to call Aaron to appear before him. Niin kun Herra sanoi, että Mooseksen täytyy kutsua Aaron hänen eteensä. In the book of Exodus, we are not reading that. Exodus chapter 28. Toisen Mooseksen kirjan luvussa 28. Verses 1 to 2. Jakeet 1-2, ei nyt käännytä sinne, mutta The Lord wanted Aaron to go and appear before him. Herra tahtoi, että Aaron tulisi hänen eteensä. And the first thing he told Moses, ja ensimmäinen asia, minkä hän sanoi Moosekselle, let Aaron be brought to you from among the Israelites. Herra sanoi Moosekselle, että tuotakoon Aaron sinun eteesi pois sieltä israelilaisten joukosta. Meaning, let him be separated out first. Separation. Tarkoittaen sitä, että erotettakoon hänet ensin. Että tapahtuu tämmöinen erottaminen. And the next thing he said, ja sitten seuraava asia, minkä hän sanoi. Prepare for Aaron a sacred garment. Että valmistakaa Aaronille pyhät vaatteet. Prepare for Aaron a sacred garment. Teetä hänelle pyhät vaatteet. And he says, to give him dignity and honor. Kunniaksi ja kaunistukseksi. How awesome. Kuinka mahtava asia. Which means, tämä tarkoittaa, every time it is time for us to appear before the Lord, että joka kerta kun meillä on aika mennä Herran eteen, we need a garment. Tarvitsemme vaatteet. There is a protocol. Tämä on tämmöinen protokolla. If you have been living normally, jos olet elänyt normaalisti, now you have to observe the requirements of appearing. Niin silloin sun täytyy tutkia tarkasti tämän hänen eteensä tulemisen vaatimukset. And that is what the Lord is saying through this vision. Ja tästä Herra puhuu tämän näyn kautta. He's saying, hän sanoo, that in the past, että menneisyydessä, may have lived a casual Christian lifestyle. Menneisyydessä seurakunta on saattanut elää tämmöistä hyvin tavanomaista tai rentoa kristillistä elämää. Ihan normaalia elämää. Going here, going there. Mennään sinne tänne. But he's saying, however, mutta hän sanoo nyt kuitenkin. There is now an announcement in the sky. Taivaalla on se ilmoitus. He's now announcing to the church, to the nations. Hän julistaa seurakunnalle ja kansakunnille. He's saying, hey. Hän sanoo, hei. Are you aware? Tiedostatko sinä, that you are the generation that will prepare this garment? Että te olette se sukupolvi, joka valmistaa tämän vaatteen. Hallelujah. Are you aware? Oletko tietoinen tästä? That you are the people, you are the church that must prepare this garment. Että te olette se kansa, te olette se seurakunta, joka tulee valmistaa tämä vaate. Do you see the conversation there? Ymmärrätkö tämän keskustelun tässä? He's saying, hän sanoo, go tell these people. Mene ja kerro näille ihmisille. When he presented that, kun hän esitti minulle tämän. Tell them, kerro. This is the hour for the garment. Heille, että tämä on tuon vaatteen aika. Nyt on tämän vaatteen aika. These are the days of the garment. Nämä ovat tuon vaatteen ajat, which päivät. Means the Lord is asking the church to make sure that they prepare this. Ja se tarkoittaa sitä, että Herra pyytää meitä varmistamaan sen, että me teemme sen. He's also using this to say, ja hän myöskin käyttää sitä sanoakseen. The entrance is open. Look at this now. The entrance is open. Että sisäänkäynti on jo auki. Katsokaa nyt. And he put a garment. Ja hän on laittanut sinne sen vaatteen. He said, go tell them, go tell them. Hän sanoi, mene ja kerro heille. You can only enter through the garment. Että sinä voit ainoastaan tämän vaatteen kautta käydä sisälle. Go tell them. Kerro heille. The kingdom inside here is the kingdom of the garment. Ja kerro heille, että tämä valtakunnan idea ja ajatus on se, että siellä on tämä vaate siellä, tämä on niin kuin valtakunnan vaate. So my question then becomes. No silloin mun kysymykseni kuuluu. In the church today. Seurakunnalle tänään. You have seen in Revelation 19 verse 8. Olette nähneet ilmestyskirjan 19. luvun jakeessa 8. And the same Revelation 19 verse 14. Ja samassa luvussa jakeessa 14 sanotaan. Look at what he says verse 14. Siellä jakeessa 14. In verse 14 he says, the armies of heaven were following him, riding white horses and dressed in fine linen, white and clean. Ja siellä sanotaan, että häntä seurasivat ratsastaen valkoisilla hevosilla taivaan sotajoukot puettuina valkeaan ja puhtaaseen pellava vaatteeseen. That is powerful. Tämä on tosi väkevää. Because in verse 8, koska sanottiin, he is prepared
preparing for the coming of the Messiah, Hän valmisteli Messian tuloa paluuta varten using the fine linen, ja puhui siinä tästä pellavasta the glorious liinavaatteesta, garment. siitä ihanasta hohtavasta But vaatteesta. in verse 14, Mutta jakeessa 14 he's coming with the glorious garment and those people to Jerusalem. jakeessa 14 sanotaan, että he seurasivat Just häntä translate me. Jerusalemiin. Just translate me, my daughter. So you see, verse 8, he is preparing them for his coming to take the church. Jakeessa 8 hän valmistaa heitä paluutansa varten, jotta hän voi ottaa seurakuntansa. Because he said in John 14, Johannes 14 hän sanoi, 1-3, jakeessa 1-3. he says, let not your hearts be troubled. Hän sanoi, älköön sydämenne murehtiko. Trust in God, trust also in me. Luottakaa Jumalaan, mutta luottakaa myös minuun. And he says, I am going to my father's place, and there are many mansions, many rooms. Hän sanoi, että minä menen isäni tykö ja siellä on paljon koteja. And he says, if there are many rooms, Ja siellä sanotaan, että jos siellä on paljon huoneita, I go there to prepare a place for you. niin mä olen silloin menossa sinne valmistamaan sinulle And paikkaa. if I go to prepare a place for you, I'll come back and take you, that you also may be where I am. Ja jos mä olen menossa valmistamaan paikkaa sinulle sinne, niin silloin minä tulen myöskin hakemaan sinut ja viemään sinut sinne, missä You minä see the olen. conversation of the rapture of the church. Ymmärrättekö tämän keskustelun, mitä tässä käytiin? But now here, Mutta nyt tässä, you see that the garment the church prepares today, right now, näette sen, että tämä vaate, mistä puhutaan, tässä se valmistaa seurakuntaa tänä päivänä. has eternal consequences in the life of the church. Ja sillä on iankaikiset seuraukset seurakunnan elämässä. That means the preparation of the fine linen that the Lord is saying you prepare today Ja Herra sanoo siinä, että tämä liinavaate, jota te valmistatte tänä päivänä, niin in sen other words, seuraukset, announcing to the church hän julistaa tämän asian seurakunnalle. that now return to righteousness. Että palatkaa takaisin vanhurskauteen. Without holiness, Ilman pyhyyttä nobody will see the Lord. kukaan ei näe Herraa. And so this announcement here, Ja tämä ilmoitus, mikä tässä he tehdään, says, if you can prepare right now well, siinä sanotaan, että jos sinä nyt pystyt valmistautumaan hyvin, you will enter the kingdom of God. niin silloin sinä pääset sisälle Jumalan valtakuntaan. Listen to me, precious people. Kuunnelkaa, rakkaat ihmiset. In Zechariah chapter 3, Sakarian luvussa 3. Zechariah chapter 3, verse 1 to verse 6. We are not reading. Let me read a little bit. We don't have much time. Meillä ei ole hirveän paljon aikaa, mä luetaan ihan vähän vaan sieltä, mutta Zechariah chapter 3. Sakaria 3 jakeesta 1 eteenpäin. He talks about the garment. Hän puhuu vaatteesta myöskin. Look at what he says. Katsokaa, mitä hän sanoo. Then he showed me Joshua, the high priest, standing before the angel of the Lord, and Satan standing at his right hand side to accuse him. Ja hän näytti minulle ylimmäisen papin Joosuan seisomassa Herran enkelin edessä ja saatanan seisomassa hänen oikealla puolellaan häntä syyttämässä. The Lord said to Satan, the Lord rebuke you, Satan. The Lord who has chosen Jerusalem rebuke you. Is not this man a burning stick snatched from the fire? Ja Herra sanoi saatanalle, Herra, nuhdelkoon sinua saatana, nuhdelkoon sinua Herra, joka on valinnut Jerusalemin. Eikö tämä ole kekälle, joka on tulesta temmattu? Now Joshua was dressed in filthy garments. Ja Joosua oli puettu saastaisiin vaatteisiin. And you see here, he instructs the people standing there, the angels, to remove the filthy garment and give him rich garment. Ja hän on siellä antamassa ohjeita puhumassa ihmisille, ja enkeli tulee ja sanoo, että ottakaa pois se sastainen vaate ja antakaa But when the rich puhdas tilalle. garment has come, never ever again do you hear that Satan was standing next to Joshua. Never. Ja kun, excuse me. When Joshua wears the rich garment, Kun Joosua pitää the rich garment, kun Joosua oli saanut nämä hienot vaatteet, upeat vaatteet, never ever again do you hear that Satan was standing there. niin koskaan enää sen jälkeen ei kuultu kerrottavan, että saatana olisi seisonut siinä vieressä. Joshua here represents Israel. Joosua tässä edustaa Israelia. Israel was called as a nation of priests. Israelia kutsuttiin papistoksi, That's why he talks papilliseksi about the kansaksi. turban. The turban became filthy also. Ja sen takia hän The puhuu myöskin tästä hatusta And päähineestä, he replaces the turban also. että myöskin tämä turbaani tai tämä päässä ollut vaate myöskin That is the vaihdettiin. symbol of priesthood. Tämä on papiston symboli. But if you look at the way Israel made the priestly garment filthy,
dirty. Mutta jos sinä tarkastelet sitä tapaa, millä tavoin Israel likasi ne papilliset vaatteensa, Then the devil began to claim right over Israel. niin siinä paholainen pystyi alkaa julistamaan niin kuin oikeuttaan Israeliin. When Israel appeared, the devil appeared. Ja kun Israel tuli, niin silloin saatanakin tuli. But the same thing has happened to the church. Sama asia on tapahtunut myös seurakunnalle. The Lord says Herra sanoo, in 1 Peter chapter 2, ensimmäisessä Pietarin kirjeessä 2. luvussa, verse 9, jakeessa 9. he says, behold, you are a chosen people, Hän sanoo, katsokaa, te olette valittu kansa, a holy nation, a holy pyhä kansa, people, valittu suku, pyhä kansa. a people called from darkness to the wonderful light. Kansa, joka on kutsuttu pimeydestä ihmeelliseen valkeuteen. In other versions, he says, a unique people, a peculiar people. Ja toisessa jakeessa sanotaan ainutlaatuinen kansa, omaisuuskansa. But how then Mutta kuinka sitten does the church voi seurakunta go and mix with the world? mennä ja sekaantua maailman kanssa? If you look at the garment of the church today, Jos sinä katselet seurakunnan vaatetta tänä päivänä, that's why the Lord is sending me to talk about the glorious garment. Tell them to prepare like this. sen tähden Herra on lähettänyt minun kertomaan siitä ohtavasta ihanasta vaatteesta. Kertokaa heidän valmistautua tällä tavoin. Because he must have seen the garment, there is false prophets, one stain. Koska heillä on se vaate, jossa on tahroja. Siellä on tahra, jossa lukee väärä False profeetta. apostles, Vääriä apostoleja. prostitution, Prostituutiota. abortions, Abortteja. pregnancy without marriage in the church. Avioliiton ulkopuolisia raskauksia seurakunnissa. You are prophets in the church today who prophesy a sweet message, sweet to the flesh. Ja profeetat seurakunnissa ne tänä päivänä profetoivat sellaista sanomaa, joka on suloista ja mukavaa kuunneltavaa lihalle kyllä. When the Messiah is coming, Kun Messias on tekemässä tuloaan, they ought to be prophesying about the coming of the King, the righteousness of God, the kingdom of God. heidän pitäisi profetoida kuninkaan palusta, Jumalan vanhurskaudesta ja Jumalan valtakunnasta. But now, because the garment is filthy, Ja nyt, koska tämä vaate on saastainen, the Lord has now sent me to the church. niin Herra on lähettänyt minut seurakuntaan. Because if the church will change, Koska jos seurakunta muuttuu, then revival will consume the nation. niin silloin herätys tulee kuluttamaan kansakunnat. It will eat the earth the way we see in Kenya now. Ja se oikein niin kuin syö sen maaperän, niin kuin me ollaan nähty tapahtuvan Keniassa nyt. But listen very carefully, Mutta kuunnelkaapa nyt hyvin tarkasti, precious people. rakkaat ihmiset. The Lord is saying Herra sanoo, that right now we have a golden opportunity as a church että meillä seurakuntana on tällä hetkellä kultainen tilaisuus to prepare that glorious garment. valmistaa tämä hohtava vaate. How do we prepare that garment? Kuinka me valmistamme tämän vaatteen? By repentance, Parannuksen teon kautta. turning away from sin. Että me käännymme pois synnistä. The blood of Jesus Jeesuksen veri, that was shed at Calvary on the cross, joka ristillä vuodatettiin, it is still flowing today. se edelleenkin vuotaa tänä päivänä. And that blood of Jesus Se virtaava Jeesuksen veri, has power to wash away sin. sillä on voima puhdistaa pois synnit. It does not matter what sin, Eikä sillä ole mitään väliä, mikä se synti on. abortion, Oli se abortti, immorality, moraalittomuus, even pastors going with women. pastorit, jotka menevät naisten He kanssa. says, if we can catch this golden moment and repent. Ja hän sanoi, että jos me voidaan saada kiinni tästä kultaisesta hetkestä ja tehdä parannus. Repentance means Parannus I tarkoittaa, was going in one direction. että olin kulkemassa yhteen suuntaan. I became convicted Ja minä tulin vakuutetuksi and changed ja minä muutuin. and went in the exact opposite direction. Ja lähtin kulkemaan aivan päinvastaiseen suuntaan. Look at how the women dress in the church. Katsokaa, miten naiset pukeutuvat seurakunnissa. The Christians right now cannot even preach to the Muslims Kristityt tällä hetkellä, he eivät edes pysty saarnaamaan muslimeille, because the Muslims will dress holy and modest. koska muslimit pukeutuvat pyhästi ja The Christians Siveesti. will wear tight trousers, very tight. They want to show anatomy. kristityt pitävät hyvin kireitä vaatteita ja haluavat näyttää niin kuin anatomiansa. They will wear short miniskirts. Pitävät hyvin lyhyitä They will minihameita. wear slits. Ja, A cut. ja sitten siellä on tämmöisiä halkioita, The sylihalkioita. Christians will open their chests. Ja avaavat rintamuksensa. But the Bible says, Mutta Raamattu sanoo, your body is the holy temple of the Holy Spirit. että sinun ruumiisi on Pyhän Hengen temppeli.
You cannot use it for sin. Et sinä voi käyttää sitä syntiä The varten. Bible says, Raamattu sanoo, whosoever look at a woman and lust, he has fallen. että se, joka on katsonut naista ja himoinut häntä, niin hän on jo langennut. Our young boys are walking sagging trousers. Sagging trousers. Meidän nuoret poikamme kulkevat sillä tavalla, että housut roikkuu puolessa Is the takamuksessa. church wearing the glorious garment? Pitääkö seurakunta päällänsä näitä loistokkaita, hohdokkaita vaatteita? And that's why I've come. That's why I have come. Sen tähden, tämän tähden minä olen tullut. The preachers are asking for 100,000 euros before I come. Ja saarnaajat 2,000 euros before I come. Saarnaajat pyytävät 100 000 euroa ennen kuin 10,000 tulevat, euros 2,000 euroa tai 10 000 euroa If palkaksi you ennen look kuin he at the tulevat. Bible here, Jos sinä katsot täältä Raamatusta, which of the prophets in the Bible told them, prepare 10,000 euros, I'm coming? mikä näistä Raamatun profetoista sanoi, että valmistakaa 10 000 euroa mua varten, niin sitten minä tulen. Let us repent. Tehdään parannus. Time is over. Nyt aika on ohi. The church must stop the apostasy. Seurakunnan täytyy päättää tämä Jumalan pilkka We eksodus. must clean the stains of the false prophets, the false preachers from this glorious garment. Meidän täytyy puhdistaa ne väärien profeettojen, väärien saarnaajien tahrat pois niistä vaatteista, koska tämä hohdokas vaate on tulossa. I have come to announce the coming of the Messiah. Minä olen tullut julistamaan Messiaan paluuta. The Lord has shown me the coming of the Messiah. Herra on näyttänyt mulle Messiaan paluun. This is the prophecy I'm giving the nations. Ja tämä on se profetia, jota minä jaan kansakunnille. He is coming, but he is holy. Hän on tulossa, mutta hän on pyhä. If you are somewhere today Jos sinä olet jossakin tänään, and you feel that you need to change your course now, you need to receive the Lord. jos sinä tunnet, että sun täytyy muuttaa elämäsi kurssi tänä päivänä ja sun täytyy ottaa vastaan Herra, Repeat this prayer. niin toista tämä rukous Say, perässä. precious Jesus, Sano, kallis Jeesus, I repent of all sin minä teen parannuksen kaikista synneistä and ask you to clean me. ja pyydän, että puhdistat minut, Remove the stains of my salvation että sinä otat pois pelastukseltani kaikki tahrat, and puhdistat cover me with the Holy Spirit, ja peität minut pyhällä hengellä, that I may inherit the kingdom of God. että minä voin periä Jumalan valtakunnan. In the mighty name of Jesus, Jeesuksen väkevässä nimessä. I repent from sin. Minä teen parannusta In synnistä. the mighty name of Jesus, Jeesuksen väkevässä nimessä. I am born again. Minä olen syntynyt uudesti. If you have said that prayer, call the number below the screen. Ja jos sinä olet sanonut tämän rukouksen, niin soita puhelinnumeron, There joka are people ruudussa who will ilmoitetaan. pray with you, lead you to baptism, and guide you as a newborn creation. Siellä ihmiset rukoilevat sinun puolestasi ja Pyhän Hengen Prepare the way the Messiah is auttavat sinua. coming. Valmistakaa Messiaan tie. Shalom. Rauhaa.